Pitraskuis jatkta sirah vaskeskinie forum, miče nimi umpohjus Europan yhtihžrat kulturan alovihes. Vides pėvės kultur azientie dajat da kulturadnikat, pidiba paginat kulturan alovihin negulėžeš, problemuješ, da toižeš, tarphežeš, azijuješ. Esmižel pėvėl seminaral izita dihi rahvahidin yhtihžradon hyvėt satuset. Etniš pė uli tiehtut karelė CBC programan tugel. Programa trahoitaba Europan yhtihžtus, Suomi, da Venema. Мечетазия то ли тех, кто культурен аловехинцях, не цен программа на бул. Стариночи программа нухендай Марко Руокангас. Тама охелма, се стартарси вуонна 2014, ja nyt se on jo päättymässä. Ja voitko kertoa, kuinka monta kulttuurihanketta on toteutettu sen yhteydessä? Ensinnäkin lyhyesti tuosta toteutusajasta ihan oikein, kuten sanoitte, niin 2014 lähtökohtaisesti ohjelma oli määrä käynnistyä, mutta mehän lähdettiin liikkeelle vähän myöhässä monestakin syystä johtuen, ja ensimmäiset hankkeet itse asiassa käynnistyi vasta 2018. Ja näiltä osin aika moni hanke on edelleen käynnissä, muun muassa kaikki kulttuurihankkeet edelleen on käynnissä. Ensimmäiset on päättymässä vasta nyt, mutta valtaosa jatkuu vielä jopa tuonne 2022 vuoden loppuun saakka. Ja kaikkinensa meillä on 13 hanketta, kulttuurihanketta käynnissä tai valittu ohjelmaan, ja hakemuksia tai kaikkinensa hankkeita on 61, eli ne yksittäisenä teemana näyttelee varsin merkittävää asemaa tässä ohjelmassa ja kokonaisuutena. Millä periaatteella te valitsitte hankkeet toteutettaviksi, mihin kiinnititte huomiota? Joo, tämä on itse asiassa todella hyvä kysymys, ja ehkä siinäkin mielessä hyvä nostaa tämä esille, että kaikkinensa kulttuurialan hankeesityksiä oli 58. Ja kun 13 loppujen lopuksi valittiin toteutettavaksi, niin se kertoo siitä, että siellä todellakin oli kova kilpailua. Ja eri näkökulmista tarkastellaan sitä hankeesitystä, eli sitä, että miten looginen hankeesitys on, miten se on rakennettu, miten siinä on kumppanuus huomioitu ja niin edelleen, eri näkökulmia. Yhtä lailla sitten kestävyys, eli minkä tyyppinen hanke, onko otettu huomioon sitä, että myös hankkeen päättymisen jälkeen siitä jää jotain. Mitkä organisaatiot tulivat pääpartnereiksi näissä hankkeissa? Pääkumppaneina on sekä kansalaisjärjestötyyppisiä organisaatioita että myös sitten viranomaisia, valtion viranomaisia, mutta ehkä näistä sellaisena erityispiirteinä mä nostaisin esille näistä kulttuurihankkeista ja lead-partnereista, pääpartnereista niissä, niin nimenomaan sen, että 12 näistä 13 hankkeesta pääpartnerina oli venäläinen organisaatio, ja tämä on hyvin poikkeuksellista, tämä poikkeaa näistä muista hankkeista, muista teemoista meidän ohjelmassa, ja kaikkinensa meidän ohjelma poikkeaa muista ohjelmista siinä, että meillä on kutakuinkin sama määrä pääpartnereita Suomesta ja Venäjältä. Tätä ei ole muissa ohjelmissa, eli tämä kertoo aika pitkälle siitä karjalaisten toimijoiden ja organisaatioiden aktiivista osallistumista ja halusta ottaa myös vastuuta näiden hankkeiden toteutuksessa. Mikä oli kaikkien kulttuurihankkeiden yhteisrahoitus? Ohjelmalta myönnetty tuki kaikkinensa näille 13 hankkeelle oli noin 6,4 miljoonaa euroa. Eli siitä, jos jakaa sen 13 hankkeella, niin saa suunnilleen sen keskimääräisen hankekoon. Ja sitten kun tähän kokonaisbudjetti oli tämä 6,4 miljoonaa euroa ja ohjelmatuki oli noin 5,8 miljoonaa euroa, eli ihan kohtuullinen summa, ja myös sitten nämä osallistuvat organisaatiot omaa rahoitustaan laittoi siihen, sekin on merkittävä asia. Kertoo siitä, että ollaan valmiita sitoutumaan. Miksi on tärkeää kehittää myös kulttuurialaa? Kulttuurialan toimijat on hyvin aktiivisia ja sitä kautta syntyy yhteistyötä ja on yhteistyötä. Tämä taas liittyy sitten siihen, miten täällä ehkä EU-politiikkatasolla katsotaan tätä kulttuuria. Ja kulttuuri nähdään yhtenä keinona, miten rakennetaan keskinäistä luottamusta.
Eli tämä naapureiden välinen luottamus, niin sen rakentaminen kulttuurikeinona siinä, mutta myös keinona sitten siihen, että ihmiset kohtaa ja ihmiset tapaa, ja siihen tämä on aivan loistava väline, niin sanotusti tämä kulttuuriala ja siihen liittyvä yhteistyö. Eli paljon, paljon ulottuvuuksia siinä on, ja sitten ehkä kolmantena vielä, mikä näkyy tuossa meidän viime kesäisessä kyselyssä toimijoille ja sitten myös näissä aluetilaisuuksissa syksyn aikana, niin hyvin vahvasti nousi esille se toive toimijoilta, että kulttuuri pitää näkyä ohjelman sisällöissä, ja he pitää sitä aivan ehdottoman tärkeänä. Eli tämä viesti, joka tulee sieltä ihan ruohonjuuritasolta, niin on aika selkeä. Mielenkiintoinen rakennustyö meillä on tässä edessä, ja kyllä tässä kulttuurin osalta niin uusia avauksia odotetaan, mutta mä uskon, että siellä on aika paljon innovatiivisia toimijoita ja tekijöitä, jotka osaa tätä kyllä kehittää. Kiitos, että suostuit vastaamaan kysymyksiini. Kiitos. Oikein mielellään tulin tähän.